Ile jonkin verran joudutaan istumaan palaveristossa meidän päällikön huoneessa. Ja oletko huomannut, että heillä on tapana pitää karkkikulhoja pöydällä? Kyllä. Mä joskus olen jospa kehityskeskustelussa sanonut, että kun mut on kysytty, että mitä mä haluan tehdä mun uralla, niin mä oon sanonut, että jonain päivänä toivon, että mulla on oma karkkikulho. Ja jostain syystä ollaan mielletty Dumle-karkkeihin. Ja mä en niin oikeastaan pysty niitä syömään, ja jos niitä syön, niin hihittelen kuin pikkutyttö, koska tähän liittyy tarina. Ja perheen pienimmäiset, nyt sulkekaa korvani, koska Matti puhuu No niin, tää nyt on perjantaiseen tyyliin jotain aivan muuta. Koitan olla tässä niinku semmoinen diskreetti ja ottaa huomioon myös niinku herkät kuuntelijat, mutta välillä se voi olla vaikeaa, sillä tää menee aika kauas tarina eräs Kuinka kauas ollaanko Kreikassa vai ei Roomassa? Kyllä, sanotaan, että mennään tuonne 2000-luvun alun tai 90-luvun lopun Pohjois-Pohjanmaalle, jossa eräs tuttavani nuori herra silloin 15 ja 20 ikävuoden välissä oli yksin kotona perheen omakotitalossa ja mitä sitten siinä, kun oli läksyt jo tehty ja tenttiin luettu, niin oli niin sanottua omaa aikaa. Ja siinä vaiheessahan, toki kun luonnollista on, niin mieleen hiipivät erilaiset tällaiset niin sanotut erottiset ajatukset. Ja kyllä. Siinä vaiheessa esimerkiksi miesten testosteronia, tai miehelle erittyy testosteronia enemmän kuin esimerkiksi 30-vuotiaana. 20-vuotiaana se on huipussaan ja ollaan niin kuin lähestymässä maalia. Se on totta, niin kuin, että koko ajan on ruuti kuivaa ja tikut siinä vieressä. Ja näin ollen, koska oli yksin isossa omakotitalossa, niin oli aika sitten tehdä asialle jotain. Ja hän lankesi itsesaastutuksen syntiseen, mutta ahniin ihanaan maailmaan. Ja tämä tapahtui hänen omassa huoneessaan ja iso talo kun oli, niin hän, että no ei täällä ketään ole, niin samahan tuossa ollut mitenkään turhaan laittamatta ovea kiinni tai mitään. Ja no se on joskus vapauttava ovi aukikin. Omasta televisiosta pyörimään aistillinen naiskuvaus toisen maailmansodan aikaista ranskalaista sisäoppilaitoksesta. Kyllä, tai vaihtoehtoisesti toisen maailmansodan aikainen erottinen kuvaus esimerkiksi Rivieralta. Ihan mikä tahansa oikeastaan käy. Riemuloma Rivieralla 2012 versio. Ja sitten ajattelin ottaa oikein niin kuin pidemmän kaavan mukaan ja nautiskeli siinä. Ja yhdessä vaiheessa hänen huomionsa hieman herpaantuu siihen, koska päiväpeitteellä rupeaa niin kuulemaan sitä pientä napsumista. Se pieniä napsahduksia kuuluu ja hän sitten jossain vaiheessa päättää, että ei perhana pakokaidessa on niinku katsoa, että mitä tässä tapahtuu, niin siinä avonaisessa oviaukossa seisoo hänen oma isänsä, joka heittelee siihen päiväpeitolle Dumle-karkkeja. Ei! Kyllä. Sen jälkeen Dumlea syöt. Siihen aina liittyy tää tarina, vaikka aika on kulunut jo yli 10 vuotta. Niin aina nämä punakääräiset toffee-herkut saavat mieleen vain ja ainoastaan yhden asian. Miksi sä tekisit niin? Miksi ei se vaan sulkenut ovea? Se faija. Miksi ei olisi se ollut epäkohteliasta. Penkkarit makuuhuone. Niin itse ottaa yhden karkin suun ja heittelee loppuja sinne kohti tätä nuotta. Dumlella lopetti. Sanotaan, että ehkä siinä on hieman fiilis laskenut siinä vaiheessa, mutta olipa ainakin karkkia, millä lohduttaa itse.